Myrskyn jälkeen on poutasää. No niin on. Atana. Ole. Yeah. Carrie? Levyt kierrot on. Vaihtokuntoiset on. Valojahan olisi vaikka kuinka paljon, mutta jumalautaa kun ravistaa. Niin. Acha, motherfucker. Metallisuoja. Vittu ei ton puhras. Ole, ja sinnehän sitä nyt saatana. No yeah. Jop, jop, jop. Oi, väärinpäin meinas mennä, kuulkaas. Niin, oi. Let's go. Joo. Kulmisjarru. Noin. Ui, kun on hyvät jarrut. Satana.